On jotain sellaista. Niin tää on siitä merkillinen liina, että ne pistää niinku käden sisään ja painaa tälleen näin oikein kovasti. Niin se menee peukalon läpi tosta liinasta, näet sen? Se on ihan läpi tosta, eikö ole? Joo. Mutta tiedätkö mikä siinä on vielä merkillisempää? Ainahan peukalo saa liinan läpi. Mutta silleen, jos taas puhallatte vähän sen. Noin. Otetaan tää liinan tästä näin. Katsotaan. Niin. Siinä ei olekaan. Tää on siitä hyvä, että tää on sellainen ikiliina, että aina kun tulee reikiin, niin sitä myöskin häviää. Joo, semmoinen liina, että se oli. Lähtee menemään. Nyt olet. Sille pitää ihan suuttua välillä, että nyt olet siinä. Eiks niin? Niin. Tottele. Ja se tottelee kyllä. Kumma juttu. Se kato. Se leijailee ja leijailee. Nyt! Pitäis sieltä laittaa sinne näkymättömän liian. Mun pitää pistää se ihan tähän näin. Hetkinen, laitetaan se tonne noin, että se pysyisi siellä vähän muita painoksia. Mitäs tää seuraavana temppuna on? Mulla on nää temput laitettu tälleen näin. Ei tee vaikka värityskirja. Värityskirjatemppu, okei. Tähän värityskirjaan liittyy sellainen tarina, että me mentiin tämän Karloksen kanssa Kouvolaan. Akkupuhon liikkeeseen käytiin ostamassa tommonen värityskirja. Ja se on sellainen taikuri kuin Markku Purho ja se myi tällaisia kirjoja, että siinä on tällainen hyvä värityskirja. No me ajettiin takas kotiin ja katsottiin, että jee, päästään värittämään kirjaa, jee. Niin ei siellä ollut mitään kuvia, mitä värittää. Mut siellä piirtää. Ei muuta kuin mentiin sitten, mikä tuossa pyörii jalassa? Yksi kivi kato tippui. Jäät sun nenästä. Niin ei muuta kuin ajettiin takaisin Kouvolaan. Sanoin, että nythän se on pettänyt meitä, että se antaa meille tällaisen kirjan, missä ei ole minkäännäköisiä kuvia. Se sanoi, että se on taikakirja. Ettekö te äly, että pitää yleisöltä pyytää sille, että otatte tussit käteen, mustat tussit, ottakaa kaikki siitä musta tussi käteen ja piirrätte erilaisia kuvioita. Ihan mitä vaan, koiria, kissoja, pellei, mitä vaan. Näin. Ja sitten heitätte tänne ne. Heitätte tänne, jotain kiinnitetään kirjaa. Näin. Hyvä, nyt alkaa olla varmaan kirja aika hyvässä järjestys. Joo, ne tuli ne kuvat tähän. Joo. Jees, että jees, nyt ne tuli ne kuvat. Mut sitten me soitin sille Purholle, että me sanoin, että hei, nyt ne kuvat tuli, että kiitos sulle. Sanoin, että haluatko myös värit siihen? No okei. Ja se sanoi, että pyydäs lapsia heittämään myös väriä siihen kirjaan. Heittäkääs kaikki keltaas, punaista, kaikki erilaista väriä. Oi, just noin. Niin kato, täällä on kiva värityskirja, kun ei tätä tarvi väristää. Nyt tuli kesken temppuusi. Mietitkää sateenkaaren väreistä. Niin, eikö tässä ole sateenkaaren värit tässä näin? Joo, hyvä. Okei, hyvä. Kiitos ja nyt Karlos esittää oman temppunsa, kolikkotempun.